joku käynyt vähän niin kuin maalailemassa, että se yö aikana meikäläisen auto. Kyllä, hivenen siitepölyä. Siitepölyä tuota. Täällä ihan satamalla sataa sitä mitään. Joo. Juu, se olisi uusi viikko taas aluillaan, maanantai. Kyllä on siitepölyä tosissaan, niin on hivenen on auton päälle satanut. Nyt olisi testissä Saarioisen pekonigrillitassu. 6 kappaletta. Ja nämähän olisi tietenkin paras ihan tuolla grillissä grillailla ulkona, mutta minä nyt mä uunissa kumminkin teen. Uunissa tällä kertaa en jaksa ruveta grillailemaan. Sinne vaan kiertoilma ihmeessä ja. Se oli muistuttakseni noin 15 minuuttia. Kyllä, 225. 15 minne. Jees, antapas niitten siellä tiristä. Jees. Siinäpäs niitä olisi Saarioisen pekonigrillitassuja. On siinä vähän paljon muutakin, mutta... Mut. Kyllä, pekoni maistuu jopa ihan. Olisikohan grillattuna vielä vähän parempia. En tiedä. Kyllä näissä on 5/5. Tosi hyvän makuisia. Joo. Siinä on sitten... Oliko tää kurkku? Kurkku valkosipulisalaattia, niin sitä on. Ja tässä on suolakurkkuja. Ja kunnon kekoon näitä herkkuja. Kyllä, 5/5. Pekonigrillitassuille.
Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin. Erittäin mukavaa maanantain jatkoa sinne vaan kaikille tasapuolisesti. Joo.